Nimeni on Minna Mäenpää, työskentelen Suomen Hippoksella ja siellä nimikkeellä jalostusinformaatikko. Eli käytännössä mun toimenkuvaan kuuluu tällä hetkellä ratsuhevosten ja ponien jalostusasiat ja kaikki mitä liittyy siihen ratsu- ja ponipuoleen tuolla Suomen Hippoksen toimistossa. Ravihevosten puolelta paljon jalostusasioita. Tänä vuonnahan vietetään Suomen hevosen 100-vuotista juhlavuotta, että se on meillä tietysti yksi pääteema kokonaisuudessaan tänä vuonna. Ja sitten taas ratsuhevospuolelta niin meillä näiden oripäivien jälkeen, eli Hipposhan on raviurheilun ja hevoskasvatuksen keskusjärjestö ja toimipaikkana meillä on Espoo. Ja sen lisäksi mulla kuuluu paljon työtehtävien erinäköisiä kehittämishankkeita ja sitten myös suurin tapahtuma tulee olemaan toukokuun lopussa järjestettävä nuorten hevosten näyttely eli kasvattajapäivät, joka pidetään myös täällä Ypäjällä. Eli tänä viikonloppuna ollaan Ypäjällä ja on vuorossa ratsuhevosten oripäivät ja tarkemmin sanottuna nämä oripäivät on suunnattu puoliverisille, täysveriselle ja ratsuponijalustukseen tarjottaville poniorille. Ja tämä vuosi on ensimmäinen vuosi, kun me järjestetään näin, että meillä on erikseen poniorille oripäivät, jotka pidettiin viime viikonloppuna täällä Ypäjällä ja sitten tänä viikonloppuna pidetään näille hevosorille ja näille ratsuponiorille. Eli aikaisempina vuosina me ollaan toimittu niin, että meillä on kaikki orjet olleet tässä samana viikonloppuna. Mutta nyt sitten hevosmäärien noustessa ja muuten tämän kiinnostuksen lisääntyessä tähän alaan, niin ollaan päädytty tähän ratkaisuun, että eriytetään nämä 2 oripäivät. Ja nyt ollaan viettämässä näitä toisia oripäiviä. Ja nyt aloitettiin tämän viikon keskiviikkona. Ja tässä on eri osa-alueita tässä oripäivien aikana, eli meillä on täällä eri-ikäisiä oreita testissä. Ja keskiviikkona aloittivat tällaiset suorituskyvyn kokeen orit, eli orit, jotka ovat hakemassa jalostuksen käyttöoikeutta ja ovat 4-6-vuotiaita. Ja heillä kuuluu tähän testiin eläinlääkärin tarkastus, rakennearvostelu, 2 askellajikoetta ja 2 estekoetta. Ja lisäksi meillä on 3-vuotiaita oriita, jotka aloittivat testinsä torstaina ja osa jatkoi sitten testiään tänä aamuna. Ja sen lisäksi vielä huomenna tullaan kantakirjaan tarjoamaan hieman vanhempia oriita, jotka sitten esiintyvät siis huomenna aamupäivällä. No antaa tulla nyt vaan. Täällä on harrastunnelma. Saatte hengittää ja mihin edelleen? Ollaan menty paljon eteenpäin jalostuksen laadussa. Ja tietysti meillä on tällä hetkellä määrät vielä pienet. Esimerkiksi ratsuhevospuolella meillä syntyy noin 300 varsaa per vuosi. Mutta kyllä mä sanoisin, että selkeästi, että materiaali on parantunut ja on parantumassa, mutta vielä on paljon tehtävää. Eli meillä varsinkin pienessä populaatiossa niin on tärkeintä se, että me pyritään parantamaan sitä laatua eikä niinkään sitä määrää. Eli tänään tuolla opistohallissa on käynnissä tämä suorituskyvyn kokeen estekoe 1. Eli nämä ovat oriita, jotka ovat menneet läpi eläinlääkärin tarkastuksesta, rakennearvostelusta ja ovat suorittaneet 2 askellajikoetta. Ja tänään niillä on tosissaan tämä ensimmäinen estekoe, jossa niitä ratsastaa oma ratsastaja. Ja siellä sitten arvioidaan sen hevosen hyppykykyä, kapasiteettia, tekniikkaa ja sen luonnetta ja yhteistyöhalukkuutta. Ja tästä eteenpäin sitten nämä orit jatkavat huomiselle, jolloin on vuorossa estekoe 2 ja siinä sitten oritta ratsastaa koeratsastaja. Niin, tästä 6-vuotiaasta ponista estearviointia, tekniikka- ja kykyosiolta, sen kapasiteettia näkemämme perusteella arvioimme melko hyväksi. Sillä on hyvä rytmi. Sen arviointikyky esteelle on hyvä. Sillä on hyvä eteenpäin pyrkimys. Hyppytekniikka, niin jalkatekniikka kuin selänkäytön puolestakin on hyvää. Sillä on nopea reaktiokyky ja se irtoaa nopeasti maasta. Luonteesta, ratsastettavuudesta ja yleisvaikutelmasta todettiin, että se vaikuttaa yhteistyöhalukkaalta, rohkealta, energiseltä ja eteenpäin pyrkivältä.
Joo, tervehdys. Mun nimi on Anssi Suominen ja ollaan täällä Ypäjällä Classic Equine Nori-asemalla.